Tänään alkaa kuukauden haaste, jonka aikana voin käyttää vain kerran päivässä älypuhelinta korkeintaan 15 minuutin ajan. Muun ajan on käytössä tämmöinen Nokia 3210 peruspuhelin. Nyt mulla on ollut ruutuaika jotain sellaista 3 ja jopa 8 tunnin välillä. Siellä on ollut aika paljon YouTubea käytetty. On kuunnellut musiikkia YouTuben kautta. Tulee myös katsottu jotain tyhjäpäiväisiä videoita sieltä. Suurinta osa ohjelmista voi käyttää tietokoneella tarvittaessa, mutta on kuitenkin joitakin ohjelmia, esimerkiksi tällainen yrityksen verkkopankkiohjelma, joka vaatii tunnistautumisen älypuhelimen kautta, ja sen takia ei pysty luopumaan kokonaan älypuhelimen käytöstä, vaikka haluaisikin. Uskon, että tämän haasteen aikana tylsyys tulee lisääntymään, koska normaalisti, jos on tullut tylsä hetki, on kaivannut vaan älypuhelimen esiin ja alkanut selailemaan jotain videoita. Nyt onkin mielenkiintoista nähdä, että mihin tulee tämä aika käytettyä, mikä siitä videoiden katselusta vapautuu. Haasteita tässä on se, että ei ole navigointiohjelmaa, kalenteri ei ole synkassa muiden laitteiden kanssa, sitten muistiinpanot ja salitulokset pitää kirjata erilliseen vihkoon, ja sen lisäksi tämä kamera on melko huono. Mahdollisesti siis alankin kantaa aina mukana muistiinpanovälineitä ja erillistä kameraa. Mennään seuraavaksi katsoa, että miltä tämä Nokia 3210 puhelin näyttää. Tilasin puhelimen Outlet-myymälästä 50% alennuksella. Ja Multisim-kortin tilasin myös netistä. MP3-musiikkia varten ostin 32 gigan muistikortin. Molemmissa puhelimissa on sama numero yhtä aikaa käytössä. Tässä puhelimessa on irrallinen akku ja aukeava takakansi. SIM-kortti ja muistikortti paikalle. Ohjeet heitän tietenkin roskiin. Tässä on tällainen tosi järjestettävä ääni aina kun painaa nappia. Saataisiko se pois? No niin. Katsotaan sitten mitä täältä löytyy. Elikkä internetti, Facebookki, käärmepeli, radio. Sitten pystyy katsoa videoita ja kuuntelee musiikkia. Eli tässä on MP3-soitin. Extrat, mitäs täällä? Kalenteri löytyy, taskulamppu, ajastimet ja herätyskellot sun muut. Katsotaan sitten miltä tää internetti vaikka tässä näyttää. Niin. Tässä ei ole kosketusnäyttöä. Tähän sitten kirjoitetaan vaikka koira. Eli tästä löytyy ennustava tekstin syöttö. Ja kyllähän se toimii. Eli hätätilanteessa voi käyttää tässäkin internettiä, mutta hyvä. Tässä ei liiemmin ole sitten muita ohjelmia. Facebook on vähän sellainen turha, että sitä en halua käyttää. No niin, ja seuraavaksi pitäisi saada musiikkia tähän puhelimeen. Tää tosiaan toimii tällaisella Bluetooth-systeemillä nämä kuulokkeet. Ja sitten siihen puhelimeen saa MP3-tiedostoja ladattua. Tästä tulee oikein nuoruus mieleen, silloinhan näitä MP3 aina käytettiin. Elikkä tää on YouTubesta joku biisi ja sitten vaan kopioidaan ja linkin osoite. Sitten mulla on täällä tämmönen YouTube Download-ohjelma, jonka avulla saadaan tallennettua nämä biisit MP3-muotoon. Muistitikko irti. Laitetaan se tänne.
koneeseen kiinni. Näinpä. Musiikki on siellä. Muistitikku tänne takaisin. No niin, nyt on tullut ensimmäinen päivä siihen vaiheeseen, että on aika käyttää tätä älypuhelinta. Laitan tästä nyt tähän kännykkään ajastimen päälle. Tää älypuhelimeen oli tullut varmaan 20 erilaista ilmoitusta. Ja niistä yksikään ei ollut tärkeä. Pärjää todella hyvin tietämättä tommosia asioita. Mutta aina kun siihen älypuhelimeen kilahtaa jotain, niin tuleehan se katsottua, että mikäs viesti siellä oli. Niin ei ollut tullut silleen huomattua, että kun niitä tasaisen väliajoa koko ajan katto. Tossa meni pari minuuttia noita viestejä tai ilmoituksia selaillessa. Loppuaika menee siihen, että pitää laittaa tähän uuteen puhelimeen puhelinnumeroita. Muuten ei pystytä soittelemaan ystäville. No niin, nyt on editointisessio menossa ja tässä on tosiaan älypuhelin kävi piippailemaan, niin kyllä heti kun tulee tuo ääni, niin tekisi mieli ottaa se käteen ja katsoa, että mitä siellä on. Mutta nyt on sellainen periaate, että sitä puhelinta käytetään vaan sen 15 minuutin aikana kerran päivässä. Aion just puhua siitä, että miten on mukava editoida, kun ei ole häiriötekijöitä, niin hetihän se alkoi piippailemaan. No niin, mutta jatketaan editointia. Tänään joudutaan käyttämään tätä älypuhelinta, että pystyy käyttämään firman tiliä. Se vaatii tällaisen vahvistautumisen älypuhelimen kautta. Ja sitten kännykkä äänettömälle, niin ei tarvitse kuunnella enää piippauksia. Noin, ja siinä olikin tämän päivän älypuhelimen käyttö. Kärkerranta. Kapstranden. Otin vähän eri pussin kuin mikä piti ottaa, niin nyt en kyllä tiedä, että ehdinkö ajoissa perille. Olinkin itse asiassa aika paljon etuajassa, niin nyt kun tässä ei ole muuta tekemästä, niin jos soittaa yhden puhelun. No moi! Halo, kuuluuks tää? No tää jotenkin rätisee taas tää ääni. Tässä uudessa puhelimessa ei näköjään toimi noin kuulokkeet jotenkin kun soittaa. Siitä kuuluu vaan toisesta kuulokkeesta sellaista rätinää. Mulla on nyt tällainen Nokia 3210 käytössä. No, mitä? Ai oikeesti? No joo. Onko sulla tollanen käytössä? No sen takia mä laitoin sulle sen tekstiviesti.
bussista. No mä mietinkin, että miksiköhän sä laitoit niinku sitä kautta. Nee. Ai jaa. No, miten sä vaikka katsot jotain niinku bussiaikataulua, jos sulla on tollanen? Niin. No mä vasta tajusin just äsken, että tässä on kuitenkin tää netti. Täältä voi laittaa se HSL-sivun päälle. Okei. Mut sitten tää ei välttämättä tiedä sitä, että missä me on. Se pitäisi itse selvittää ja sitten se onnistuu. Okei. No aika moista. Pitää tsekata tässä kun lähetään. Niin. Miten se toimii. Jep. Paljon veikkaat, että sulla on ollut ruutuaika keskimäärin? Jaa. Varmaan vähän vaihtelee, mutta mä veikkaan, että 4 tuntia, 4,5 tai 5 tuntia päivässä. Oho, no näköjään siis 4 tuntia ja 10 minuuttia. Tästä kyltistä näkee, että missä ollaan. Voi syöttää sen tuohon kännykkään. No ei tää kyllä saa toimimaan. Uusiin paikkoihin mennessä piti reitti opetella kotona ulkoa. Tässä oli menossa Maria-hotelliin kuvauksiin. No morjes. Eikä kun me soitteli, kun pitäisi saada toi Makeen numero. Mulla on nyt tää toinen puhelin käytössä, niin mulla ei ollut sitä tässä. Okei. Noniin. Noniin, jes. Kiitos. Moikka. Odotan sellaista tärkeää sähköpostia, mikä liittyy maanantai työkeikkaan. Ja nyt se vaatii tässä sitten jotakin vahvistusta sen älypuhelimen kautta. Niin ei voi mitään, ei pysty vastaamaan sähköpostiin. Illalla sitten ehkä. No Morris, missäs meet? Aha, no ei oo kyllä tullut mitään viestiä. Joo, no tää on varmaan jotenkin rikki. Tää käydä tsekkaa sit se asiakaspalvelussa, jos tän saisi toiminta. Joo. No ei mitään, pikas paranemista ja katsellaan ensin. Kuntosalille pääsy toimii nykyään applikaation kautta, mutta sain salikortin käyttöön, kun kerroin, että käytän peruspuhelinta. Se on 100 kiloa. Katsotaan miten lähtee. Jotenkin sellainen tosi stressaantunut olo, kun on huomenna lähes Tampereelle ja pitää sopia niistä kyydeistä, niin on koko ajan sellainen olo, että nyt pitää heti hoitaa se ja sellainen stressaantunut olo siitä ja sitten myöskin siitä sähköpostista, kun pitäisi tietää maanantain kuviot, että nyt on jo perjantai-ilta, että jos olisi pitänyt heti vastata siihen viestiin. Tällaista kärvistelyä täällä salilla sitten. Nyt on kello 8 illalla ja aika katsoa, että onko stressannut ihan turhaa. Eli katon sähköpostia ja WhatsApp-viestit. Nyt on WhatsApp-viestiin vastattu, uskon, että asia hoituu. Katsotaan vielä sitten sähköpostia. Joo, ei tässä sähköpostissakaan ollut mitään kiireellistä, eli aivan turhaa stressasin.
pääseekö tulee sinne treeneihin. Niin, tää jostain syystä pystyy ottaa vastaan tämmöistä viestiä. Tää soittaa kaikki. No morjes, mikä meininki. Are you like right on the edge of this bench? Nope, I have You space. can go a little bit there, yeah. I think it's now it's perfect, yeah. ከራሴ አስበልጬ ሌሎችን እንደማልወድ ግራይን ሲመቱኝ ቀኝን እንደማልሰጥ. My channel is called Mickey Mac Views on YouTube and every other platforms. Okay. I wanted to ask you about the smartphone. How much you think you use your smartphone per day? I'm guilty. I use my phone almost most of my days occupied by my phone, and I'm trying to avoid it as possible, but that's something I'm still struggling to do. Yesterday I actually checked my phone use statistics. So for instance TikTok I was like 30 minutes a day and such, but then I checked also like a few weeks back when I was a little more stagnant in life. Then it was like 2-3 hours a day. Tänään on Teollisuusliiton mainoskuvaukset menossa. Vähän sateinen sää, mutta muuten hyvä meininki. Tässä kun ei ole älypuhelinta käytössä, niin tulee sitten juteltua ihmisille, ketä täällä on. Niin se on ihan hauska puoli tässä peruspuhelimen käytössä. Tylsyys aiheutti sen, että jopa matopeli alkoi kiinnostaa. Kotona koukutuin katsomaan TV-sarjoja, kunnes päätin, että alan katsomaan videoita, joista voi oppia jotakin. Eteenpäin ja hautasi kasvonsa käsinsä niin kuin epätoivoissaan, ennen kuin katosi. Maupassant oli varma, että ilmestys tuo huonoja uutisia. Hänen elämänsä ei ollut tämän kohtaamisen jälkeen enää ennallaan. Seuraavana vuonna hän yritti tappaa itsensä, kuitenkaan onnistumatta. Ja loppuelämänsä Maupassant vietti hoitolaitoksessa, jossa kuoli 1883. Shelleyn ja Maupassantin näkemät kaksoisolennot olivat hyvin henkilökohtaisia kokemuksia.
paljonko uskot käyttäväsi älypuhelinta per päivä? Joo, hyvä kysymys. Kyllä nyt kun on töissä, niin tulee vähemmän käytettyä, mutta ehkä 3 tuntia jopa. No päivittäinen keskiarvo 2 tuntia 50 minuuttia. Mutta Instagramissa ehkä eniten. Mä sanoisin, että noin 3 tuntia. Tänään on 4 tuntia. 4 tuntia tänään. No 3-4 tuntia päivässä suurin piirtein. Plus 4, 6, 7. En vastaa. Ei tuossa puhelimessa ei toimi puhelut Bluetooth-kuulokkeella eikä radio ja sitten se ei pysty ottaa vastaan tekstiviestejä. Niin ne sanoi, että ei näitä peruspuhelimia huoleta, mutta sain rahat takaisin, mikä on ihan hyvä päätös tälle projektille. Tämä peruspuhelukokeilu penähti yli 2 kuukauden mittaiseksi ja on kyllä tykännyt. On tullut juteltu enemmän ihmisten kanssa puhelimitse ja livenä ei ole ollut häiriötekijöitä ja muutenkin rauhallisempi olo, kun ei tarvitse koko ajan tsekkailla puhelimeen. Ja nyt sitten tämän kokeilun jälkeen, kun on alkanut käyttää tätä älypuhelinta vähän enemmän, niin otin siitä kaikki ilmoitukset pois, että pelkästään tekstiviestit ja puhelut pitää ääntää. Ja sitten ostin sen Nokia-tilalle tämmöisen Dora-peruspuhelimen. Tässä on vaan puhelut ja viestit ja positiivisen yllätyksen tälläkin pystyy kuuntelemaan MP3-tiedostoja. Täällä kun menee tänne mediaan, äänitys, tallenteet ja sieltä muistikortti, niin sieltä pääsee kuuntelemaan näitä MP3-tiedostoja. Sellainen peruspuhelin kun vielä tulisi, missä olisi navigointimahdollisuus, niin ostaisin sen varmasti. Suosittelen tätä kokeilua kaikille. Jyri. Elisa häiriöilmoitus, terve. Terve. Meillä on tää multisim-systeemi, niin tälle toiselle SIM-kortille ei tunne tekstiviestit läpi. Kyllä, pieni hetki, niin tarkistaa vähän miltä toi näyttää. Joo, jotain tossa nyt näyttää vähän outoa olevan. Pieni hetki. Onks tää toiminut koskaan tää? No ei se kyllä ole. Joo. Mä teen tosta vika-ilmoituksen, niin laitaan toi tutkintaan, että Joo. mikä tuolla